Joo, ajattelin nyt, että käydään tässä kattelemassa. Tässä on yksi tämmönen minun lapsuuden tärkeä kalapaikka, missä tuli paljon silloin nuorena poikana 10-15 ikäisenä kuljettua kalalla. Ja vähän kattelemassa, että minkälainen paikka on nyt kyse. Tosiaan ollaan täällä Alavuotoa Sydänmaalla. Tietää. Tämmönen erämaajärvi. Aina kun niin kauan kuin minä muistan, niin autolla päässyt ihan puolen kilometrin päähän tästä järvestä, mutta nyt ihan ylläri, että ei ollutkaan puomia enää tuossa tiellä. Ja joo, katsellaanpa löytyisikö täältä isoa hauki. Tässä on ainakin saanut silloin aikoinaan. No toki silloin kun minä olen viimeksi täällä käynyt enämpi kalalla, niin sitten on jo 30 vuotta aikaa.